Marraskuun jälkimmäisellä puoliskolla käynnistettiin Oriveden keskustasta Mämmilä-ralli-niminen pienoisralli, joka sisälsi 5 erikoiskoetta. Erikoista tässä kilpailussa oli lisäksi se, että mukana olivat mahtavat rahapalkinnot, jotka oli lahjoittanut S-Market Mämmilä, jonka mukaan sitten ralli ristittiinkin. Kovista rahapalkinnosta huolimatta lähtöluettelo ei kasvanut kuin reilun 100 autokunnan mittaiseksi. 2-0-auton tehtävissä mukana oli Risto Tuominen, joka ei siis ollut kamppailemassa rahapalkinnoista. Sen sijaan kilpailunumerolla 1 matkaan lähtenyt Kari Kytölä Kari Lehtinevan kanssa oli ensimmäinen varteenotettava kilpailija, joka taisteli 10 000 markan yleiskilpailuvoittorahoista. Ja Kytölä olisi varmasti taistellutkin niistä tosissaan, jollei mukaan olisi tullut sitten kovia jälki-ilmoittautuneita muun muassa Saku Vierimaan Mika Ovaskaisen kanssa NMT-palvelun ilmoittamalla 4-vetos Sierra Cosworthilla halajasi noita rahoja myöskin tuonne pääkaupunkiseudulle. Numerolla 2 oli alunperinkin mukaan ilmoittautunut Kim Niemi Jukka Viljasen kanssa A-ryhmään ilmoitetulla 323 Mazdalla, joka kuitenkin on hyvin N-ryhmän vireinen. Jälki-ilmoittautuneen mahtavaan joukkoon kuului myöskin Mikko Kalliomaa Pertti Lahtisen kanssa, ja tämä pari oli liikkeellä N-ryhmän Mitsubishi Galantilla. Ja sitten numerolla 6 on matkassa Arto Heikkilä Heikki Aslamon kanssa, ja Heikkilän Artolla on nyt sitten tälle loppukaudelle rakennettu Audi Coupé-malliseksi, ja tuo Coupé Quattrohan on tekniikaltaan lähestulkoon sama kuin 80, mutta Arton mielestä hieman vikurampi ajettava. 8-numerolla on liikkeellä Tapani Eronen Markku Koivuniemen kanssa VB Rallye G60 Golfilla, joka on ilmeisestikin myynnissä, mikäli lehti-ilmoituksiin on uskomista. Ja kilpailunumerolla 9 ovat lähteneet matkaan sitten Jukka Metselä Pauli Korhosen kanssa, ja N-ryhmän Lancia Delta Integrale on heillä ajopelinen. 10-numerolla hyvin on tällä kaudella vauhtia nostanut Kalle Nyblom Ari Sirenin kanssa tällä Mazda 323, joka on myöskin A-ryhmän vireinen, mutta kovasti sisältää N-ryhmän palikoita. Sitten mennään nelikoista kaksivetoisiin autoihin, kun numerolla 13 tulee Janne Mäkitasku yhdessä Patrick Sulströmin kanssa, ja he aloittavat tämän F-ryhmäläisten kaartin esiinmarssin. Näissä keliolosuhteissa kylläkään yleiskilpailun pääpalkinnosta tuskin kamppaillaan kaksivetoisilla autoilla. Näyttävästi heittää Opel Mantansa Sladin Jari Heinänen Antti Palomäen kanssa mäntteläispari siinä sitten F6-luokan Mantalla. Tällä nauhaversiolla tarkastellaan kuitenkin B-junioreiden menoa, ja ensimmäisenä B-junona numerolla 70 tuli tässä N-ryhmän Toyota Corollalla Timo Salminen Kim Lundströmin kanssa. He saavat peränsä sitten samanlaisella autolla kaasuttelevan Keijo Kotamäen ja Esko Viitaniemen. Ja numerolla 72 tulee Henri Nieminen Antti Ruudun kanssa. Toyota Starretilla on mukana myöskin Kai ja Niina Forsberg. Ja numerolla 75 Matti Mattila Jaana Suonpään kanssa pelottelee yleisöä erikoiskokeen 3 maalipäässä ja joutuu sitten lopulta keskeyttämään rallin viimeisellä erikoiskokeella. Sen sijaan numerolla 76 matkaan lähtenyt Marko ja Suvi Lettoniemi Skodasta 30 L:llä ajaa kilpailun ongelmitta maaliin. Skodien välissä kaksinkamppailussa on mukana myöskin Keijo Nieminen Antti Alalammen kanssa, ja he ovat liikkeellä 120 LS-mallin Skodalla. Ja näin näyttävästi tullaan sieltä sitten numerolla 78, kun vuorossa ovat Joutsanseudun urheiluautoilijoita edustavat Tomi Vanhatalo sekä Tuomo Hietala. Harvakseen kilpaileva Seppo Vaaleri on matkassa Teemu Patajoen kanssa ja ajaakin tämän kilpailun varsin reippaasti palkintopallille asti.
Ja sitten on matkassa hieman erikoisempaa väriä, nimittäin 130 Ritmo Abarthilla ovat liikkeellä Jani Virtanen sekä Jani Paukkeri. Ja tuo Ritmo Abarthi oli N-ryhmän auto, mutta ajaa samassa luokassa noiden A-ryhmäläisten Askonoiden kanssa. Ja sitten numero 81, Ari-Pekka Koski, Heikki Pirttisen kanssa härmäkatteen ilmoittamalla tonni 300 F-ryhmän Starletilla. Hän saa peräänsä sitten Lada VFTS:llä kaasuttelevan Jari Inkilän sekä Mika Leppäkosken. Lasse Laine Jouni Laineen kanssa on liikkeellä 1600 ladalla hänkin. Kortesjärven urheiluautoilijoita edustava Jari Koski Jari Kunnarin kanssa on liikkeellä samoihin väreihin maalatulla starretilla kuin Ari-Pekka Koskikin, ja tämä kaksikko otti todella kovaa yhteen tässä kilpailussa. AT-pisteet sitten ratkaisivat paremmuuden. 85 numerolla Veli-Matti Pirilä sekä Jyrki Järvinen ovat matkassa VFTS:llä. Ja seuraavaksi tulevat Jyrki sekä Rauli Paranko Ford Escort Mexicolla. Ja sitten etuvetoisella Ford Fiestalla saapuu paikkaan Jouni Lampinen Mika Akonniemen kanssa ja tekee sitten Niemiset. Aivan samoihin kuvioihin, ainoastaan aivan katolleen asti päättyi Jaakko Niemisen matka tässä mutkassa Skoda Favoritilla. Etuvetoisella taitaa olla hieman vaikeuksia tässä nopeassa ja hiukan lopussa kiristyvässä oikeassa. Ja varovaisuutta noudattaen saapuu paikalle sitten Jari Heino Juha Heinon kanssa 1600 ladalla, ja siinä kerittiin jo hieman katselemaankin, että onko siinä sitten Lampiselle mitenkään hullusti käynyt. No ei ollut, auto saatiin takaisin tielle ja pääsivät vielä tuosta seuraavaan risteykseen hinautumaan pois toisten jaloista. Ja numerolla 91 on matkassa sitten Juha Järvinen yhdessä Jari Vilenin kanssa Lada VFTS:llä. Sampim Avangerilla tulee puolestaan Timo Helman ja Tero Helman. Ja numerolla 93 Jari Widgren sekä Vesa Kuikka. Ja Tapio Kotiranta sekä Sirpa Lakiasuo, Oriveden seudun urheiluautoilijoita, eli järjestävää seuraa edustava pari 1600 ladalla. Sitten siirrytäänkin isompaan F-ryhmän luokkaan, josta ensimmäisenä tulee Janne Hiltunen Jari Hevonkosken kanssa, ja he pitävätkin yllä varsin reipasta vauhtia tässä kilpailussa, ajavat aivan kärjen tuntumassa, kunnes auto viimeisellä erikoiskokeella syttyy palamaan. Ja todella näyttävästi me tullaan tässä kilpailunumerolla 99. Tero Perttula, Juha Varila pitivät huolen siitä, että Janne Hiltunen ei Askoinonensa päässyt yhtään rauhassa ajelemaan, ja Perttula ajoikin pohja-aikoja toisensa perään tässä kilpailussa. Ja tässä kaasutteleva Toni Vekka Jarno Laakson kanssa kärsi jo tällä vaativalla ykköserikoiskokeella vaihdelaatikkorikon ja joutui keskeyttämään. Eero Hintikalle ja Antti Leppäsellä auto puolestaan hieman rötää, mutta maali sentään nähdään. Ja seuraava kilpailijapari piti yllä myöskin aivan kärjen tuntuman vauhtia. Petri Savikko Markku Rosengrenin kanssa ajoi varsin tasaisen kilpailun. Pohja-aikoja ei joka pätkällä napattu nimiin, mutta yleiskilpailuvoitto oli pääasia. Kari Peltonen, Pekka Kautonen tulevat sitten kilpailunumerolla 103. Heidän peränsä on lähtenyt Aimo Peltomäki Mikko Klemolan kanssa.
Seuraava autokunta, Harri Laine ja Juha Martikainen, pitävät kilpailussa hauskaa. Tämä on sellainen kiertopalkinto niin sanotusti tämä auto, jolla ajavat sitten koko tiimin jäsenet vuorotellen. Ja tällä kertaa oli puikoissa siis Harri Laineen vuoro. Numerolla 106 Mika Rantanen ja Tomi Saarenmaa tulevat seuraavaksi. Heillä auto kaatuu kuitenkin viimeisellä erikoiskokeella ja matka on katketa siihen, mutta onneksi auto saadaan pyörilleen ja matka jatkuu, mutta aikaahan siinä tuhraantui. Ja sitten on vuorossa kilpailijapari 108 Pertti Lainio ja Anssi Peräalho. Ja tässä numerolla 111 tulee Kari Vainio ja Marko Vainio. Mika Sundqvist ja Arto Rantanen ovat vuorossa kilpailunumerolla 112. Ja vielä 3 RS:ää on tässä kilpailussa mukana. Ensimmäisenä sieltä tulee Jani Lauronen Ari Hämäläisen kanssa. Ja sitten on vuorossa Janne Vainio ja Marko Marjamaa. Ja viimeisenä kilpailijaparina lähti matkaan Pertti Lindqvist sekä Tapio Helander, ja näin tähän kilpailuun todellakin otti osaa vain 115 autokuntaa, vaikka olosuhteet olisivat sallineet täyden 200 kilpailijan mukaanoton. Palkintorahoista eivät taistelleet tämä kilpailijapari, jolla auto hyytyy ykköserikoiskokeella, ja kyseessähän on nolla-auton kuljettaja. Olette varmaan kisan ensimmäinen keskeytti. Ei muuten kaukana ollut. Jompikumpi oli käynyt kato siellä se putoava alamäki oikein. Kumpi jompi tarkoitti tässä siis jompaa kumpaa nolla-autoa, jotka ovat lähteneet kun lähdetään tälle pikkutielle Kanemäkisen edellä, mutta 2 nolla-auton kuljettaja se ei ainakaan ole ollut, kun Risto Tuomisen eskortti on tuttuun tapaan kaunis ja puhdas ja siisti, kun tulemme täällä ykköserikoiskokeen loppupäässä toiselle kuvauspisteelle. Sää onneksi suosi tällä kertaa kilpailujärjestäjiä ja kilpailijoita, ja miksei tietysti kuvaajakin, ja pieni pakkanen piti tämän pikkutien osuuden erittäin hyvän pintaisena. Oikeastaan tie hieman paranikin sitten numeroiden suuretessa, ja pito parani sitä myöten, mutta kyllä renkaitakin kului. Varsinkin tien luonne tuli paremmin näkyviin sitten, kun sitä hiekkaa hieman tuli näkyville, niin paremmin näki sitten tuon valkean lumen sijasta, että missä tie menee. Ja kovin sitä oijottiinkin paikkapaikoin, ja ilmeisesti jossain on sitten hieman oikunut myöskin numeroa 6 matkaan lähtenyt Arto Heikkilä Audillansa, kun eturengas on tyhjänä tässä vaiheessa, ja kun näin pitkällä ja ratkaisella erikoiskokeella eturengas tyhjenee, se tietää myöskin pelin menetystä ainakin palkintorahojen osalta. Sen verran kovia nimiä kilpailuun lähti mukaan.
Älä hei laita. Seuraavaksi siirrymme sitten Asko ja Arto Väätäsen kaksitonisen RS:n kyytiin ja katsastamme tuon äskeisen kuvauspaikkamme ja siirrymme heidän mukana samalla sitten täällä ykköserikoiskokeella sijainneelle kolmannelle kuvauspisteelle. Hyppäsimme kyytiin takavinkkeli oikeasta, jossa lähdettiin kapuamaan jyrkkää ylämäkeä ja siitä mennään sitten vajaat 2 kilometriä ja tullaan tuohon äskeiseen kuvauspaikkaamme. Ja tässä tämä pitkä kiristyvä oikea ja heti perään tiukka vasen oli tuo äskeinen paikka ja siitä jälleen muutama kilometri eteenpäin tullaan sitten kolmannelle kuvauspisteellemme. Kaikkiaan täällä ykköserikoiskokeella pituutta oli 15,3 kilometriä, suurin osa pientä karvaa ja näin tämä erikoiskoe muodostui kilpailun yhdeksi ratkaisevimmista erikoiskokeista. Yleisen puolella Saku Vierimaa pisti täällä pohjaajaksi 10 minuuttia 25 sekuntia. Hänelle jäi peräti 15 sekuntia toiseksi nopeamman ajan ajanut Kim Niemi yhdessä Jukka Viljasen kanssa. Sitten olikin huomattavasti tiukempaa, kun Mikko Kalliomaa Pertti Lahtisen kanssa ahdisteli 2 sekunnin päässä. Kari Kytölä oli sitten 2 sekunnin päässä Kalliomaasta. Sitten oli hieman pidempi hajurako, Petri Kumpumäki oli 5. Tapani Hulkkonen 6. Arto Juolahti 7. Eli nelivetoiset autot olivat kaikki kärjessä. 8. nopein avauserikoiskokeella oli Janne Mäkitasku, joka puolusti siis 2-vetoisten autojen kärkikaartia. Panu Klosila ajoi upeasti starttilansa ollen 9. yleiskilpailussa ja 10. nopeamman ajan pisti pöytään Ilkka Kiviniemi Toyota Corolla GT. B-junnuissa tämän avauserikoiskokeen nopein oli Tero Perttula Juha Varilan kanssa. Heidän kokonaisaikansa 11 ja 10. Melkoisen tiukkaa kamppailua kärjessä kuitenkin näytettiin käytävän, nimittäin kilpailunumeroista 2 perään lähtenyt Petri Savikko jäi vain 5 sekunnin päähän. Mika Naukkarinen oli 3. nopein jäiden 15. Mika Rantanen jäi 17, Eero Hintikka 20, Janne Vainio 23, Tomi Vanhatalo 30, Jari Koski 31, Jari Inkilä 32 ja 10 nopeimman joukkoon mahtuivat vielä tasailla Kari Peltonen sekä Harri Laine, jotka jäivät 33 sekuntia B-junioreiden pohjista. Ja tässä saavuimmekin sitten seuraavaan kuvauspisteeseemme. Tuollainen tiukkeneva oikea, joka on vielä väärinpäin kallellaan, ei tällä kertaa kilpailijoita yllättänyt.
Näin on ykköspätkä sitten käyty kokonaisuudessaan läpi ja toisille se otti todella koville. Joku selvisi ongelmitta, toiset taas sitten ei. Seuraavat kuvauspaikkamme ovatkin jo erikoiskokeelta 3 ja aloitamme noin pari kilometrin päässä lähdöstä. Putoava oikea ja peräinen tiukka vasen sitten siellä pohjalla ja sitten pitkä kuvaus vielä perään. Tässä on jotain mitä katsella ja vaikka sekuntikellon kanssa kellotella. Ja me kellottelemme hieman tulosliuskojen varjossa. Tällä kakkoserikoiskokeellahan pituutta oli 6 kilometriä ja siellä tempaisi pohjaajan sitten Kim Niemi Jukka Viljasen kanssa ja jätti 4 sekunnilla Saku Vierimaata. Tasa-aikaan Sakun kanssa kaasutteli sitten toinen Cosworth-kuljettaja Silvo Viitanen. 4. nopein yleisten puolella oli Kari Kytölä ja 5. Petri Kumpumäki. Sitten taisteltiin kaksivetoisten herruudesta parin Raimo Järvisen ja Harras Lindruusin välillä. Mikko Kalliomaa jätettiin tällä erikoiskokeella tylysti 8. ja lisää nelivetomiehiä löytyy sitten sieltä, kun
Tapani Hulkkonen oli 9. ja Petri Kumpulainen oli 10. Mutta Petri Kumpulainen ajoi toki kaksitonnisella RS:llä. Ainoreiden puolella kakkoserikoiskokeella Kari Suominen jatkoi vakuuttavia näyttöjään ajan sielläkin pohjat ja jätti 5 sekunnilla John Wernströmiä. Veli-Matti Havelin oppelaskoonnallansa ehti 8 sekunnin päähän kolmanneksi ja hyvin tuli Kim Rosenqvistkin golfillansa ollen 4. nopein. Erkki Tarkkala jäi sekunnin päähän Rosenqvististä. Tasa-aikaan Tarkkalan kanssa ajoi Toni Kuortti. 7. oli Jari Heino, 8. Rauno Palomäki samalla ajalla Teppo Vekan kanssa ja 10. sijan tasasivat Erkki Alavarvi sekä Jukka Virtanen. Bayonnereissa toisen erikoiskokeen nopein oli Tero Perttula lähtönumerolla 99. Hänen aikansa 3.34 oli 2 sekuntia nopeampi kuin toiseksi kaasutelleella Janne Hiltusella. Mika Rantanen ajoi 6 sekunnin päähän pohjista ja Ari-Pekka Koski starretilla 9 sekunnin päähän. Mika Naukkarinen jäi 10 sekuntia. Veli-Matti Pirilä oli 6, Petri Savikko 7, Janne Vainio 8 ja 10 nopeimman joukkoon mahtuivat vielä tasa-ajalla Jari Koski, Eero Hintikka, Jani Lauronen, kukin 15 sekuntia tämän pätkän pohjista jääneen. Ja sitten tälle kolmoserikoiskokeelle, jolta nämä kuvaukset tulevat. Pituuttaan tällä erikoiskokeella oli vain runsaan sprinttiradan verran, eli 4,65 kilometriä tarkkaan ottaen. Ja B-junioreiden pohjaajan pisti pöytään jälleen Tero Perttula. 3.01 oli tällä kertaa aika ja eroa jälleen seuraavaksi kaasutelleeseen Janne Hiltuseen 2 sekuntia. Petri Savikko nousi tällä erikoiskokeella kohti kärkeä jääden 5 sekuntia pohjista ja tasa-aikaan hänen kanssansa ylti Mika Rantanen. Mika Naukkarinen puolestaan jäi 7 sekuntia ja sekunnin päähän Naukkarisesta kaasutteli Jari Koski. Jani Lauronen jäi 10 sekuntia pohjista ja 10 nopeimman sakkiin kaasuttelivat vielä Ari-Pekka Koski sekä Kari Peltonen jäiden 11 sekuntia pohjista. Ja 10. sijan tasasivat sitten 13 sekunnin päässä pohjista Seppo Vaaleri, Lasse Laine, Veli-Matti Pirilä, Eero Hintikka sekä Janne Vainio. Erot eivät luonnollisestikaan näin lyhyellä erikoiskokeella kovin suuriksi kasvaneet ja näin näitä tasa-aikoja sitten tuli paljon.
Nelospätkäkin vielä verryteltiin ja sillä erikoiskokeella oli pituutta 4,2 kilometriä. Nyt Saku Vierimaa korjasi siellä melkoisen selvästi osakkeet kotiinsa ajaen 2.20 pohjaajaksi ja Kim Niemi jäi 6 sekuntia. Tuntui kuin peli olisi ratkennut, mutta Kim Niemi ei antanut periksi. Silvo Viitanen jäi 9 sekuntia pojista, Petri Kumpumäki 12, Kari Kytölä 13, tasa-ajalla Raimo Järvisen kanssa. Mikko Kalliomaa 14, Tapani Hulkkonen 16, Arto Juolahti, Harras Lindroos ja Petri Kumpulainen 17 sekuntia pohjista sillä erikoiskokeella. A-junioreissa Kari Suominen jälleen vakuuttavasti pohja-aika 2.30, 10 sekuntia hitaampi muuten kuin Saku Vierimaalla. 7 sekunnin päähän kaasuttelivat sitten tasa-ajalla John Wernström ja hyvin ajanut Toni Kuortti. Teppo Vekka jäi 9, Raimo Rantanen 11, Kim Rosenqvist 12, niin kuin myös Veli-Matti Haveli. 13 sekunnin päähän ajoivat Jari Heino, Pasi Kurki ja Jukka Virtanen. Meillä oli täällä kolmoserikoiskokeen maalipäässä sitten toinen kamera ja menemme pikaisesti katsomaan sen samaisen kuvauspaikan sitten tuulilasin takaa. Tässä piha-alueiden jälkeen tullaan hieman yllättävään maalipaikkaan, jossa kylläkin pellolla näkyvä yleisö sitten paljastaa, että aivan suoraan tuo tie ei mene. Suuri osa yleisöä oli kuitenkin sisämutkan ojassa piilossa, mutta sitten tuolla vasemmalla puolella näkyi kuitenkin yleisö, joka paljasti tuon paikan kavaluuden. Muutamia spinnauksia paikassa toki nähtiin, nekin kuitenkin pääasiassa sitten junioreiden esittäminä. Tämä on samalla viimeinen kuvauspaikkamme ja näin on aika katsastaa sitten tämänkertaisen Mämmilä-rallin 5. ja viimeisen ja samalla ratkaisevan erikoiskokeen tulosliuskoja. Ja kas kummaa, Saku Vierimaa ajoi yleisten puolella jälleen pohjaajat, se nyt ei niinkään ole kummallista, mutta hyvin kakkosena roikkunut Kim Niemi ei enää näykään tulosliuskoissa. Silvo Viitanen nimittäin ottaa toisiksi nopeamman sijan, mutta jää Sakulle peräti 19 sekuntia, ei ollut Silvon päivä tänä kertaa. Kari Kytölä ajoi 22 sekunnin päähän ja Raimo Järvinen kiristi vauhtiaan 2-tonnisella RS-länsä ajaen tasa-aikaan Kytölän kanssa. Saman tempun teki muuten Mikko Kalliomaakin. Petri Kumpumäki jäi jo 26 sekuntia ja Tapani Hulkkonen 35. Arto Juolahti jäi 37 sekuntia ja Janne Mäkitasku tasasi 10. sijaan Petri Kumpulaisen kanssa
Eroa Saku Vierimaahan 40 sekuntia tällä viimeisellä erikoiskokeella. A-junioreissa Kari Suominen hallitsi kilpailua alusta loppuun, mutta viimeisellä erikoiskokeella ote oli herpaantua, vai liekö sitten vain varmistamisen makua. Hän nimittäin päästi Aimo Heinosen vanhalla Toyota Selikalla uhkaavan lähelle vain 1 sekunnin päähän, mutta toisaalta eipä Heinosella enää palkintorahoihin ollut kyllä asiaa. John Wernström jäi 7 sekuntia Kari Suomiselle. Kim Rosenqvist ajoi 12 sekunnin päähän kärjestä tällä erikoiskokeella ja tasasi tuon ajan Toni Kuortin kanssa. Teppo Vekka jäi 17 sekuntia, Raimo Rantanen 19 ja 10 nopeamman joukkoon vielä viimeisellä erikoiskokeella ajoivat tasaajalla Erkki Tarkkala sekä veli-Matti Havelin. Erkki Alavarvi oli muuten 10. tarkkaan ottaen ja jäi kärjestä 29 sekuntia tällä 5. ja vaativan nopealla erikoiskokeella. Ja kun tulokset lasketaan sitten summarum yhteen, todetaan, että yleisten puolella 10 000 markan palkintopotin korjasi, kuten ehkä odotettua olikin, Saku Vierimaa Mika Ovaskaisen kanssa ja jätti toiseksi nopeinta Mikko Kalliomaata peräti yli minuutilla. Mikko Kalliomaa ja Kari Kytölä kävivät kovan kaksinkamppailun ja ykköserikoiskokeen tulos ratkaisi sitten paremmuuden Mikko Kalliomaan eduksi. Eroa Saku Vierimaahan minuutti 9 sekuntia. 3. oli Kari Kytölä, 4. Petri Kumpumäki ja 5. Silvo Viitanen. Ja luokittain luokan 1 voittaja oli Hannu Kallioaho Jouni Kellomäen kanssa. Luokan 2 voittaja Mikko Kalliomaa Pertti Lahtinen, 3. luokan voittaja Jarkko Latvakurikka Kai Seppänen, 4. luokan voittaja yleiskilpailuvoittonsa myötä Saku Vierimaa, 5. luokan voittaja Panu Plosila Pekka Rajamäki ja 6. luokan voittaja Raimo Järvinen Seppo Syrjän kanssa. A-junioreissa Kari Suominen näytti nuoremmilleen, etteivät vanhalla ole opit menneet hukkaan, vaan edelleenkin opit ovat tallessa ja otti 5 000 markan palkintopotin sitten mukanaan tikkurilaan. John Wernström joutui antautumaan 36 sekunnilla. Teppo Vekka jäi 53 sekuntia ja tasan minuutin päähän ajoi nopeimpana kardaniautokuljettajana Toni Kuortti. Veli-Matti Havelin jäi 9 sekuntia Kuortille, ollen 5. Ja A-junioreiden tulokset luokittain. Luokka 7 voittaja Jari Heino Antti Eskolan kanssa, luokka 8 voittajana John Wernström Sami Kakko. Luokassa 9 voittajana Kim Rosenqvist Paul-Erik Wiedfeldt ja luokan 10 voittaja Kari Suominen Ismo Moore. Luokassa 11 olikin jo lähtiöitä hieman enemmän, eli 10 autokuntaa lähtiä yhtään ei keskeyttänyt. Voittajana Jukka Virtanen, Pekka Paavolainen, 2. Erkki Alavarvi, Pekka Mansikkamäki ja 3. Teemu Karpiola, Joni Kohonen. Luokassa 12 lähtiöitä oli 14 autokuntaa, joista 5 jäi matkan varrelle. Nopeimpana jälki-ilmoittautuneena mukaan tuli Toni Kuortti Kai Koskelaisen kanssa. 2. kausteli veli-Matti Havelin Ari Kukkisen kanssa jääden 9 sekuntia ja 3. tässä luokassa Erkki Tarkkala Kimmo Rantaniemen kanssa. B-juniorien osalla kilpailu oli Petri Savikon ja Markku Rosengrenin juhlaa. He nimittäin ottivat selvän yleiskilpailuvoiton ajalla 29 ja 10. Toista sijasta käytiinkin sitten kovaa kamppailua Kortesjärven urheiluautoilijoiden Jari Kosken ja Ari-Pekka Kosken välillä. Jari Koski veti pidemmän korren jääden 48 sekuntia Petri Savikon pohja-ajasta, mutta Ari-Pekka Koski ajoi hyvän kamppailun jääden 7 sekunnin päähän Jari Koskesta. Ja jos jossitellaan, niin Ari-Pekka Koski ajoi erikoiskokeet hieman nopeammin kuin Jari Koski. Häntä nimittäin rasittivat loppupisteissä 10 AT-sekuntia. Yleiskilpailun 4. kaustellut Kari Peltonen sai myöskin 10 AT-pistettä ja hänen kokonaisaikansa 30.11 oli minuuttia 1 sekunti hitaammin kuin Petri Savikolla. Minuutti 3 sekunnin päähän sitten nousikin jo 5. nopeiten ajanut Janne Vainio.
Ja B-junioreiden tulokset luokittain luokassa 13, jossa lähtiöitä oli 7 autokuntaa ja vain yksi jäi matkan varrelle. Voiton vei Nina Forsbergin kanssa Toyota startitila. Heidän peräänsä kakkoseksi ajoi Keijo Kotamäki Esko Viitaniemen kanssa jäiden 21 sekuntia ja luokan kolmanneksi kaasutteli Henri Nieminen Antti Ruutu 51 sekuntia jääneenä. Ja sitten luokassa 14 oli lähtiöitä vain 3 ja kaikki tulivat maaliin, nopeimpana Tomi Vanhatalo Tuomo Hietalan kanssa. Luokassa 15 lähtiöitä oli jo 14 autokuntaa, 3 jäi matkan varrelle. Jari Koski Toyota starttinsa kanssa yleiskilpailussa luokan nopein ja Ari-Pekka Koski, kuten tuli mainittua, jäi 7 sekuntia. Lasse Laine jäi 41 sekuntia ollen luokan 3. Ja isommassa F-ryhmän luokassa 16 Petri Savikko Markku Rosengrenin kanssa voitti yleiskilpailunsa lisäksi tietysti tämän luokan. Kari Peltonen oli luokan 2 jäiden minuutti 1 ja Janne Vainio luokan 3 jäiden minuutti 3 sekuntia voittajalta. Ja vielä kerran sitten Asko ja Arto Väätäsen 2-tonisen RS:n kyytiin erikoiskokeille 5, jossa B-juniorit tulivat jo valot päällä, koska siellä oli pitkä tauko, joka johtui Kim Niemen suistumisista tuolta seuraavalla näkyvältä nyppylältä. Ja kuvista näette, kuinka pitkälle Mazda sitten oikein lensi. Tämänkertainen Mämmilä-ralli ajettiin hyvissä olosuhteissa, palkinnot olivat vähintäänkin riittävät. Rahapalkintojen lisäksi nähtiin joidenkin kilpailijoiden kantavan mukanaan muun muassa lautasantenneja kotiin vietäväksi.